Ai haaste, mitä se näyttää? Haaste näyttää sellaisella... Miltähän se voisi näyttää? Haaste näyttää tältä. Miltä näyttää onnistuminen? Se on taas se woohoo! Ja tulee niitä kinkkisiä asioita, mihin sä et ehkä itse osaa vastata. Ja... Se uuden opettelu on aina sellainen haaste, että jos sulla tulee joku asia, mitä sä et tiedä vielä, sulla on kuitenkin ne aikataulut, että sun pitää oppia joku uusi asia siis samalla. Sä haet niinku sitten apua tuolta muilta ja sä saat sen ongelman semmoiseksi, että ei se olekaan niin iso ongelma ja sen vielä välitetty asiakkaalle ja ratkaistuu sen, niin siinä on ihan voittajafiilis kyllä.